Tänään mennään katsomaan Kaunis, rietas, onnellinen. Olin syksynä mukana 2 päivänä. Ekana päivänä kuvattiin ajokohtauksia Process-trailerilla ja tokan päivänä jahdattiin vähän erikoisempaa ajoneuvoa, eli hevosta. Tulen näyttää tässä videossa vähän, miten meni kulissien takana. No niin, taas keikkapäivä ja tänään on traileripäivä. Olli, no kertoo vähän, mitä me teemme tänään. Tehdään autorikejä. Roudataan autoa tuolla trailerilla ja sitten me laitan kameran turvallisesti siihen. Ihan keskellä jossain asuntoalueella on vissiin ainakin Mapsin mukaan tää lentokenttä. Nyt olen lentokentällä ja siellä taustalla se Toyota, mikä tulee kyytiin. Se on ajanut Joensuusta asti. Hullu. Nyt ajamme auto päälle ja toivottavasti menee hyvin. Se oli aika matalaa, mutta kai se siitä. Sitten otetaan, me voimme melkein ottaa noin pois, nyt mä veikkaan. Tuu vaan! Ja noin. Sä voit vielä ottaa vähän eteenpäin. Ja ottaa, jees. Pohjalla olla. Joo, pohjalla ollaan. Ja meillä on niinku 3 senttiä. Nyt on auto kyydissä. Se oli aika matala. Ja se oli pakoputki erittäin matalaa, mutta nyt se on siellä, ei ottanut kiinni pohjassa. Kävimme äsken katsoa se tie, mitä me ajamme. Nyt ne alkaa rikata se kamera sinne ja jotain valoja ja kohta lähden. Nyt on kamera kiinni ja kaikki näyttelijät ovat paikallaan ja lähdetään menee. Eka suunta on kuvattu, eli kuvaamme 2 ihmisiä siellä autossa ja nyt on kuski kuvattu, niin seuraavaksi pelkeän puoli. No niin, yhdistelmä on peruutettu paikalleen ja mies on aika väsynyt. Ei ollut niin pitkä päivä, mutta kyllä se aina energia syö tämmöisiä keikkoja, kun kuitenkin vähän jännittää ja näin. Päivä meni erittäin hyvin, olemme jopa etuajassa, niin se on mun mielestä aika hyvä merkki. Ja ne ehtivät saada kaikki kuvat, mitä ne olivat ajatellut saada. Tänään mä ajattelin rakentaa Volvolle kraanan. Se näyttää ehkä isolta, kun se on rakennettu siihen katolle, mutta oikeasti se vie erittäin vähän tilaa.
on kyllä rakentanut se siihen, että se pitäisi takakonttiin mahtua. Ja näin me olemme aika paljon kuljettanut se kraana, jos keikka on ollut esimerkiksi Lapissa tai no jos on ollut pitkä matka, niin kivempi ajaa, kun se kraana ei ole siellä tiellä ja vie vähemmän polttoainetta ja näin poispäin. Puoli tuntia, että saa se kasattu sitten kuvauspaikalla. Kestää varmasti vähän pidempi aikaa mulle nyt, kun mä oon yksin täällä. Mutta aloitetaan, katsotaan miten menee. No niin, nyt tultiin tänne tämän päivän lokaatiolle Jyrinkaan. Ja tämmönen paikka tää on. Päivä 2. Ollaan hevostilassa tänään. Se viittaa ehkä siihen, että me tulemme heppoja kuvata tänään. Tai ainakin yksi heppa. Se hevonen tulee tänne kohta ja myös se hevoskuiskaaja. Ja sit se saa tutustua vähän meihin ja tutustua vähän autolle ja sit mennään sinne katsoa se reitti, missä me ajamme ja se kävi nyt preppaa se hevonen. Eli en mä tiedä mitä sä teet hevoselle, Jyri, ennen kuvaukset. Pitäisikö kammata jotain turkki? Satulat ja kaikki. Joo, varmasti satula on hyvä. Nyt näyttää, että päivän talentti on tulossa tänne. Enää ihmettelee, että mitä mä täällä teen. Niin tähän aikaan päivässä. Aika lepposa ole. Mikä hänen nimi on? Tiltti. Tiutti. Joo, nyt on Tiutti saanut tutustua vähän, niin ei se vaikuttanut paljon kiinnostaa kraanasta, mikä on hyvä. Seuraavaksi me mennään sinne polulle ja katsoo. Siellä on vähän ahdasta, niin toivottavasti se menee yhtä hyvin siellä. Täällä on paljon heppoja. Olemme varmasti nyt yhdessä ajassa nähnyt 15 heppoja. Haistaa. Joo, se haisee myös. Iku avaa meille portin, että me pääsemme oikeaan paikkaan. Käytännössä sulla on tota tietä. Käytännössä tää pitää aina pakittaa tonne. Mun tietääkseen hevonen tulee teidän takana. Toi meni paljon helpompi kuin mitä olin uskonut. Joo. Sitten katsotaan, se voi olla ihan eri juttu sitten kun tulee se näyttelijä, mutta ainakin tää meni helposti. Nyt alkaa jotain autoja tulla. Täällä me olemme nyt odottanut ehkä vähän päälle tunnin. Ainakin catering tuli, niin ehkä saa vähän kahvia ja karkkia.
mä kävimme äsken katsoa. Silloin ne kuvasi toinen kohtaus, missä oli se sama hevonen, niin ne pitäisi pikkuhiljaa tulla tänne päin nyt. Morjens! Me saimme nyt käskyn siirtää auto lähemmäksi kuvauspaikkaa. Se on Tanja sun pään takana sitten headset, jos sä haluat. Okei. Tuumaksella. Joo. laajemmassa, niin se otto loppuu näille puille. Ja mikä mun itäisyys on vehkeeseen? No sepä juuri. Jarmo ehdotti, että katsotaan sunkaan niin tälleen ihan ilman tiukkia. Joo. Taisin kanssa kasattiin, että milloin se on näin. Milloin se on. Tossa kun se alkoi painaa, niin se oli vähän enemmän sittenkin näin. Mutta mä mietin, että jos se on niinku innoissaan. Hyvä, sitten kuvataan. Kuvaus, hiljaisuus. Kamera. Joo, kamera on käänne. Set. Ja olkaa hyvä. Ja olkaa hyvä. Joo, hyvältä näyttää. Voisi vielä tulla aina lähemmäs. Se meni hyvin. Okei. Eikö se... Ehkä se meni ihan hyvin. Me olemme nyt vedänyt jotain 4 kertaa. Ja Oona ratsastaa erittäin hyvin. Aika jännittävä. Tää on kyllä, koska se tulee aika kovalla vauhdilla siellä perässä. Hyvin meni. Hyvin meni. Hyvin meni. Kiitos. Se meni hyvin. Se meni hirmu hyvin. Se meni erittäin hyvin. Kyllä näistä toistaista kuitenkin jotenkin niin hyvin. Hevonen juoksee perässä. No jaa, vihdoin pääsimme lähteä. Se meni hevoskuvaukset erittäin hyvin. Ehkä tää video jää nyt loppuu tähän. En tiedä, jos mulla on mitään viisasta sanottavaa. Onko se viisasta? Viisasta. Mutta hyvin meni. Saimme kuvat tehty.